vaihdetaan kamera nyt. Onhan se aika ollut. Mä näyttää. Arvaaksä ketä mä oon tänään? Mä oon käden playerilla, koska nyt mä lauatan konsertilla. Ei kysymyksiä, koska nyt ne on pakko. Okay, let's go. Mä oon tässä nyt. Varo, mä oon kääriä. Joo, mä oon kääriä nyt. Koska mä oon tänään konserttia, mä sanonut jo teille. Pitää olla ihan varo, koska tänne me laitetaan meidän biisit. Ai mun sydän. Melkein viimeinen sydän. 2 sydämentä. Nyt 1 sydän. Miten pitää olla varovainen tässä? Eikä että vielä tuu meidän keikalle, no kohta ne tuu. Mennä nyt varoillaan tänne. No eikö sä nyt? Nyt tämä meni kiinni. Heippa! Mä lähden nyt pois tästä, koska mä teen nyt tässä pari meidän juttua. Varsin teketi varasti näitä ainut mitä. Oitte näitä, että heikeitä varastin. Joo, näin on kanssa ihan varo, koska ne maksaa liian paljon. Mielestäni ne on ihan normaalia. Teillä tekstataan piukulu. Päätetään nyt täällä pari uutta nyt. Ei ne me tuonne. Nyt onkin hyvä. Nyt pistetään tänne uusi blog. Sitten nyt on. Se lauleiksakin. Kääriä. Ei me ootinsko siis party vai me lauletaan. Arvaks te mitä me lauletaan? Cha. Mitä? Cha. Komme cha. Nyt me tehtiin nyt näitä biisiä, nyt mennään takaisin sisälle. Nyt mä ymmärrän miten mä päästän takaisin tonne konserttiin, koska mä oon itse tässä 7. kerta. Pääseks tästä jotenkin? Oliks tuo joku nappia? Painan näitä. Tai sit mä ymmärrän. Pääseks mä takaisin konsertille, meidän keikalle? Mä ymmärrän mitään ihmettä. Mitä ihmettä? Kyllä mä oon mennyt jotenkin. Koko tanssin trikota, jos ei mä päästän tästä mitään sitten. Miten mä päästän? Tää on meidän keikka. Ihankin samaa. Joo, tämä on jo. Oliks mä painanut joku toi nappi, että mä ymmärrän mitään. Ei mitään hätä. Kyllä mä ootan chatan.
pistän tän. Tää on meidän pääväri. Täällä me rikotan jotain. It's crazy, it's Barley. Pääseeks mä sisälle? Ai nyt päässyt jotenkin. Yeah. Autamme tehdä meidän biisi. Se oli ihan vaikea.